Muistatko millaista oli lapsena olla takaistuimella? Tietoa autossa matkustamisen turvallisuudesta oli vähän, ja 70-luvulla Norjan teillä kuoli vuosittain lähes 100 lasta. Tänä päivänä lähennellään tavoitetta, ettei liikenteessä menehdy yhtään lasta. Onneksi asian varmistaminen on aika helppoa, mutta on 2 asiaa, jotka sinun ja lapsesi on muistettava, kun lapsi tulee 4–5-vuotiaaksi ja alkaa käyttää turvavyötä. 1. Vyön pitää olla lantiolla ja kiristettynä hyvin. Löysällä oleva vyö joutuu helposti vatsan päälle, mikä on hyvin vaarallista. Sama ongelma voi syntyä, jos lapsella on päällä paksuja päällysvaatteita. Ne tulee avata tai riisua pois. Jos turvavyö on vatsan päällä törmäyksen aikana, sisäelimet ovat vaarassa vahingoittua. Lopputulos voi olla hengenvaarallinen. 2. Vyön tulee mennä olkapään yli. Vyö ei saa olla selän takana tai käsivarren alla. Ellei turvavyö mene olkapään yli, seurauksena voi olla hengenvaara. Keho paiskautuu eteenpäin ja todennäköisesti päähän ja niskaan syntyy vammoja. Nämä 2 muistisääntöä voivat erottaa elämän kuolemasta. Opettele ne itse ja opeta ne lapsellesi tästä päivästä alkaen. 1. Vyö kiristetään lantion päälle. 2. Vyö menee olkapään yli. Tämä koskee kaikkia autossa olevia, sylivauvoista aikuisiin.